Keksitkö sinä jonkin ratkaisun? Jos täällä tehtäisiin rikoksia, poliisiasemaa ei voisi lakkauttaa. Mutta kun täällä ollaan niin lainkuuliaisia. Jospa joku sortuu rikokseen. Mekö? Tehdään Muumilaaksosta rikosten pesä. Hei, mitä te teette? Yhdessä kieltotaulussa kielletään kieltotaulujen poistaminen. Tässäkö? Niin! Lopettakaa! Hän ei voi lentää ja huiskuttaa yhtä aikaa. Sinä olet alhainen. Hän putoaa, jos vilkuttaa kummallakin kädellä. Haisuli, sinua ei tarvita täällä. Häivy heti paikalla. Tuolla vehkeellä voisi olla käyttöä. Minä lähden, jos sinä jäät. Mitä näytettävää tuolla keksijällä mahtaa niiskulle olla? Sanopas se. Niinpä. Muumipeikko kertoo meille kyllä. Nuuska Muikkunen, jaksatko sinä odottaa siihen saakka? En. Muumit ovat siis joutuneet eroon toisistaan. Aivan niin, mutta minua sentään onnisti. Panna lisää. No ei minulla ole enempää muonaa mukana. Sinun reppusi on aivan pullollaan. Siinä ei ole ruuan muruakaan. Mitä siinä on? Kohta näet. Minä olen keksinyt loistoajatuksen. Jaa. Ruvetaan seurustelemaan. Epäilemättä olisi hauskaa, jos tulisit mukaan, Muumipeikko. Jipii! Minä sitten tulen mukaasi. Ei. Miksi ei? Minä lähden yksin. Lähden etelään saadakseni olla yksin. Sieluni vaatii sitä täällä vietetyn ajan jälkeen. Samoin kuin sieluni vaatii täällä oloa yksinäisyyden jälkeen. Ja palaaminen on aina yhtä hauskaa. Älä naura. En pystynyt nukkumaan hetkeäkään ja nyt joka paikkaa kolottaa. Voi pikku raasut, heiltä on sortunut koti. Minun jalkaraasuni. En kestä toista samanlaista yötä. Sinä onnellinen asut yksin. No muuta pois kotoa. Minäkö? Voisit rakentaa oman talon. Niiskuneiti on hermona. Luultavasti. Tanssi on ehkä jo alkanut. Ilmeisesti. Niiskuneiti joutuu noloon asemaan ilman kavaljeria. Ehkä. Hän suuttuu, kun en tullut. Varmasti.